moni teistä tietää, mikä mitokondrio on? Aika monta kättä nousee. Erittäin hyvä. Akatemiaprofessori Anu Vartiovaaran tutkimusryhmä tutkii energia-aineenvaihdunnan mekanismeja ja niiden vaikutusta ihmisten tauteihin. Mitokondriot on vähän niin kuin solujen moottoreita. Ne turvaa solujen energian tuotannon ja kasvun. Ja niiden toimintahäiriöt sitten aiheuttaa vaikeita, eteneviä tauteja, joille ei millekään ole hoitoa. Anu Vartiovaara haluaa ymmärtää mitokondriotautien mekanismeja ja käyttää tätä saatua tietoa niiden sairauksien hoitamiseen ja etenemisen hidastamiseen. Lämpimästi tervetuloa Anu Vartiovaara. Arvoisa yleisö, todella hauska nähdä, että täällä on näin paljon mitokondrioiden asiantuntijoita paikalla. Asioita, jotka erottaa elollisen elottomasta, on lisääntyminen, sopeutuminen ympäristöön ja aineenvaihdunta. Aineenvaihduntaan kuuluu esimerkiksi se, että miten solut hankkivat rakennusaineita, korjausaineita, kasvunaineita ympäristöstä ja tekevät niitä itse, ja myös energia-aineenvaihdunta. Mitokondriot on solun organelleja osia, jotka vaikuttaa nimenomaan, tai oikeastaan on hyvin keskeisiä näissä molemmissa toiminnoissa. Nyt jos saan mun diat esille, selvä, se olinkin minä. Tässä näette yhden mitokondrion, joka on solun tuman vieressä, mutta itse asiassa niitä soluissa on kyllä todella paljon, nimittäin 30 000 miljardia viimeksi kun laskin. Mitokondriot on hyvin, hyvin tehokkaita energia-aineenvaihdunnassaan ja kasvun raaka-aineen tuottamisessa. Ne tekee energiamolekyyliä, ATP:tä, ravinnosta jopa tämmöisellä 70-kilosella ihmisellä 40-50 kiloa päivässä. Ja tämä ATP ei todellakaan paina paljon. Solut tekee ATP:tä, käyttää uudelleen, tekee ja käyttää koko ajan. Ja jos me lasketaan se koko massa yhteen, niin se on näin suuri määrä. Sen lisäksi me ollaan itse asiassa aika paljon kiinnostuneita siitä, niistä kaikista muista toiminnoista, mitä mitokondriot myös tekee, kuinka ne turvaa kasvua ja solujen korjausta. Nyt koska tässä on kyseessä näinkin keskeinen tapahtuma, niin voi myös ymmärtää, että silloin jos on joku ongelma tässä solujen moottorissa tai voimalaitoksessa, niin ne taudit voi olla hyvinkin vaikeita. Nyt me nähdään tässä tämmöinen lyhyt video, jossa on tämmöinen yleisesittely siitä, mistä mitokondriot alun perin on kotoisin ja myös sitten vähän näistä taudeista. 4 miljardia vuotta sitten alkusolut elivät hapettomissa kuumissa syvänteissä. Tuolloin yksi arkkinimisistä alkusoluista nappasi sisälleen bakteerin, joka kykeni hajottamaan happea. Bakteeri alkoi elellä arkin sisällä, muodosti lämpöä ja mahdollisti solun elämisen alhaisemmissa lämpötiloissa. Vähitellen bakteerista muodostui osa solua, joka kykeni käyttämään aiemmin myrkyllistä happea energiantuotantoon. Kun elämä sitten siirtyi hapellisiin ympäristöihin, se mahdollisti isompien solujen ja monisoluisten olioiden kehittymisen. Ja nyt olemme tässä. Mitokondriot ovat siis solujemme rakenneosiksi muuntuneita bakteereja. Ne ehkä olivat ensin loisia, mutta pikkuhiljaa niistä tuli elimistölle elintärkeitä osia. Niiden hyvä kunto on koko elimistön hyvän kunnon takana. Jos siis mitokondrioita ei olisi, olisimme edelleen yksisoluisia otuksia hapettomissa syvänteissä. Jos mitokondrioissa on toimintavika, solujen moottori piiputtaa ja syntyy mitokondriotauti. Mitokondriotaudit ovat ryhmä kymmeniä, ehkä jopa satoja erilaisia periytyviä sairauksia, joihin ei ole vielä parantavaa hoitoa. Edes lääkärit eivät tunne näitä sairauksia hyvin. Oireina voi olla vaikea epilepsia, etenevä kehitysvamma, sokeus, kuurous, lihasheikkous ja moni muu oire. Usein tauti johtaa ennenaikaiseen kuolemaan jopa ensimmäisten elinviikkojen tai kuukausien aikana. Ehkä jo muutaman tulevan vuoden aikana osalle potilaista voisi olla tautia hidastavaa hoitoa.
10 vuoden tutkimustyön tuloksena olemme havainneet, että osa mitokondriotaudeista saa aikaan kudoksen vitamiini B3-puutoksen, vaikka ravinto olisi monipuolista. On mahdollista, että aikuisten lihastautiin voisi huomattavasti auttaa vitamiini B3, niasiini. Joskus hoito voi olla näinkin yksinkertainen, mutta tämän vastauksen löytääksemme meidän piti kulkea pitkä ja monimutkainen tutkimustie. Vastausta ei voinut arvata. Potilaat ja heidän perheensä kokevat itsensä usein hyvin yksinäisiksi. Vertaistukea ei ole juuri saatavilla, ja sairauden monenlaisia oireita on sivullisen vaikea ymmärtää. Potilaat joutuvat usein kamppailemaan päästäkseen tutkimuksiin ja saadakseen hoitoa, ja oikean diagnoosin saaminen voi kestää kauan. Mitokondriotauteja sairastaa kuitenkin Euroopassa jopa 200 000 ihmistä. Potilaiden ja perheiden ainoa toivo on tutkimuksessa. Usein ne oireet ilmenee aivoissa, lihaksissa, sydämessä, aistielimissä, ja yksi meidän suuria kysymyksiä onkin, että minkä takia niitä on niin paljon, minkä takia niin monta erilaista sairautta, joihin kaikkiin liittyy mitokondrioiden toimintahäiriö. Mun oma missio on parantaa mitokondriotauti käyttäen sitä tietoa, jota me laboratoriossa tuotetaan. Me etsitään ensin geenisyitä, ja sitten jos se geenisyy löytyy, niin osa niitä me sitten mallinnetaan erilaisissa mallisysteemeissä. Ja sitten yritetään ymmärtää, minkä takia molekyylitasolla tämä tauti tapahtuu. Ja sitten sitä tietoa, sitä yksityiskohtaista molekyylitietoa yritetään sitten käyttää siihen, että voitaisiin hoitaa. Mitokondriotauti voi esiintyä yksittäin tai perheittäin. Se riippuu siitä, että minkälainen se geenivirhe on. Lasten mitokondriotaudit on useimmiten peittyvästi periytyviä, mikä tarkoittaa, että isä ja äiti on terveitä ja sitten 25% riski on lapsella saada se sairas geenivirhe, mutta että on myös olemassa tämmöisiä mitokondrioiden oman perimän tauteja, jossa käytännössä äidin kautta periytyy sitten kaikille lapsille tietty määrä virheellistä mitokondriodNAta ja riski saada sairaus on paljon suurempi. Kantajuudet on verrattain yleisiä väestössä, ja sitten kysymys on siitä, että kuinka ikään kuin huono tuuri on siitä, että saa tämän virheellisen geenin. Mutta sillä on aika paljon merkitystä, että se geeni löytyy, koska silloin sille taudille tulee nimi. Nämä on usein, voitte kuvitella sen tilanteen, että on etenevä tauti, paljon oireita ja kukaan ei oikein tiedä, mistä on kyse. Niin silloin kun tämä geenivirhe löytyy, niin sitten voidaan sanoa, että tämä se nyt todennäköisesti on. Tai tämä se varmasti on. Silloin voidaan myös kertoa, kuinka se tauti periytyy. On sellaisia sairauksia, jotka ei periydy lainkaan, jolloin silloin tietysti sille potilaalle on tosi tärkeää se tieto. Voidaan myös tehdä sikiödiagnostiikkaa, jos perhe haluaa niiden lasten vaikeiden sairauksien yhteydessä. Ja sitten meillä on sellaisia 20% näistä meidän geenivirheistä on ollut sellaisia, jotka on antanut idean hoitoon. Et on esimerkiksi tämmöisiä B-vitamiinikuljettajaproteiinin virheitä, jotka aiheuttaa lapsella hyvin nopeasti etenevän ja kuolemaan johtavan taudin. Mutta jos sitä tiettyä B-vitamiinia annetaan aikaisessa vaiheessa, niin sitä tautia ei välttämättä tule ollenkaan. Et nämä on ihan mielettömän tärkeitä tietysti löytää aikaisessa vaiheessa, ja sen takia me puhutaankin paljon sen puolesta, että tämmöisiä niin kuin vaikeiden sairauksien aikaista geenidiagnostiikkaa tehtäisiin, koska on vaikea korjata sellaisia isoja vaurioita, jotka on syntynyt. Meidän tavoitteena on yksilöllistetty hoito, räätälöity hoito, eli sikäli aika sama, mitä puhuttiin tästä syövän suhteen. Me tehdään erilaisia malleja. Me voidaan esimerkiksi ottaa ihosta pieni koepala ja kasvattaa sitä ihon soluja. Ja niistä ihon soluista uudelleen ohjelmoida kantasoluja. Ja esimerkiksi tässä on potilaan hermosoluja tehty näistä kantasoluista. Eli me voidaan sen potilaan eläviä soluja tutkia maljalla. Ja me voidaan esimerkiksi, niissä näkyy epilepsia, me voidaan mitata se, että potilaan soluista epilepsiaa, jonka jälkeen sitten kun me ymmärretään, mistä se epilepsia johtuu, niin voidaan myös sit maljalla ikään kuin hoitaa sitä ja katsoa, että voidaanko me vaikuttaa siihen mekanismiin.
on myös paljon kehittynyt aineenvaihduntatuotteiden analyysi. Me kutsutaan tätä metabolomiikaksi, jolloin tutkitaan esimerkiksi tuhansia erilaisia aineenvaihduntatuotteita kudoksista tai ruumiinesteistä, esimerkiksi niin kuin selkäydinnesteistä tai verestä tai virtsasta, ja sitten yritetään ymmärtää, että onko joku aine, joka puuttuu, jota voitaisiin ehkä antaa. Tämä on hyvin monialaista yhteistyötä lääkärien ja tutkijoiden välillä, ja sitä oikeastaan tarvitaankin näitä erilaisia näkökulmia ymmärtämään kaikkea sitä dataa, jota on. Ja esimerkiksi tietokone, bioinformatiikka on tosi tärkeää, jos tämmöisiä valtavia datamääriä pystyy analysoimaan ja saamaan siitä jotain selvää. Ja sitten sen jälkeen, kun me löydetään jotain, on taas tosi tärkeää puhua lääkärien kanssa, koska lääkärit sitten taas pystyy sanomaan, että näissä geenivirheissä on tällainen ilmiasu, ja sitä kautta me taas mietitään, että mikä siellä voisi olla pielessä. Tällä metabolomiikalla me ajatellaan, että me voidaan tehdä tällainen ikään kuin aineenvaihdunnan sormenjälki, jota tässä esimerkiksi justiin näette tuossa oikealla, jolloin potilas on tuossa punaisella tässä ympyräkuvassa, jossa me voidaan sanoa, että 150 hänen aineenvaihduntatuotettansa on erilaisia kuin terveellä henkilöllä. Ja sitten kysyä, että onko tietyillä taudeilla tietyn tyyppinen tämmöinen aineenvaihdunnallinen sormenjälki, ja olisiko siitä taas jotain ajatusta siihen, mitä voisi hoitaa. Mitkä taudit on samanlaisempia kuin toiset, ja olisiko sitä kautta sit tietoa tästä hoidosta. Tässä on esimerkiksi esimerkki siitä, no nyt itse asiassa näkyy vähän huonosti tuossa seinällä, mutta tuolla on erikseen on sairas ja terve tämmöinen metabolinen sormenjälki. Ja sitten kun me hoidetaan, niin ne molemmat siirtyy ikään kuin päällekkäin, eli se hoito on vaikuttanut siihen aineenvaihduntaan niin paljon, että ne on muuttunut ikään kuin päällekkäisiksi ja samanlaisiksi. Tosin tervekkäin ei ole enää ihan samannäköinen se hoidon jälkeen kuin mitä oli alun perin. Mutta tätä kautta me voidaan myös seurata hoidon vaikutusta. Ottaa 150 erilaista merkkiainetta ja testata ne. Tällä tavalla me löydettiin juuri nämä B3-vitamiinin vaikutukset. Ja tässä esimerkiksi tuossa vasemmalla on elektronimikroskooppikuva mitokondrioista tällaisella hiirimallilla, jolla on mitokondriallinen lihastauti. Ja ne on itse asiassa aika kärsivän näköisiä, siinä tuommoisia niin kuin ikään kuin turvonneita, ja silloin kun me hoidettiin suurella määrällä B3-vitamiinia, ne ikään kuin tajustaa, että miten pitää toimia, ja niiden muoto muuttui normaalimman näköiseksi. Mä en ehkä itse ollenkaan uskonut tähän silloin, kun me aloitettiin. Mä ajattelin, että no, vitamiini, ja niin itse asiassa kaikki varmaan ajattelee, että niin kuin, mut vitamiini, mitä se voi olla. Mutta ne on tosi tarkkoja säätelijöitä, mutta se ei tarkoita, että silloin pitää tietää myös se, että mitä hoitaa ja mitä puuttuu. Että se ei ole vain sitä, että annetaan mitä vaan, ja sitten silloin ehkä vaikutusta. Tämä on mun viimeinen dia. Mä vedän tässä yhteen oikeastaan sen, että mitä musta tuntuu, että nykyään pitää yhä enemmän sanoa, että minkä takia tutkimusta pitää tehdä, mitä hyötyä siitä on. Niin aikainen geenidiagnoosi voi joskus antaa hoidon. Me ymmärretään nyt hiukan enemmän näistä vitamiineista, miten ne muokkaa aineenvaihdunta, mikä on tietysti tärkeää myös terveille ihmisille. Ja se on oikeastaan sellainen, mistä me ollaan nyt paljon kiinnostuneita, ja myös siitä, että minkälaista ruokaa mitokondrioille tarjoaa, silläkin on merkitystä. Ja mä luulen, että tällaiset niin kuin täsmäruuat ja täsmäravinteet, jos tiedetään, mistä nimenomaan taudissa on kyse, tulee olemaan tulevaisuudessa ihan tärkeä osa tautien hoitamista, ikään kuin sen hoidon tukimuotoja. Ja mä korostan sitä, että nyt ei kaikkien kannata mennä tuosta ostamaan heti tästä multi-B-vitamiineja, vaan että täytyy tietää, mitä hoitaa. Hoidetaan tiedon perusteella. Mä näen tämän perustutkimuksen roolin ihan tosi tärkeänä. Nämä on sellaisia asioita, että menee 10 vuotta ja sitten vasta tajutaan, että sillä on joku tosi helppo ratkaisu. Et toki on myös se lääkeaineita, joita kehitetään pikkuhiljaa uusia molekyylejä, mutta joskus voi olla niin, että sitten kun ymmärtää, mitä kudoksessa tapahtuu, niin se hoito voi olla yksinkertainen. Miksi mitokondriotauteja on tärkeää tutkia juuri nyt? No, niitä on tärkeää tutkia ihan koska tahansa, ja me ollaan ikään kuin rakennettu sitä vuosien aikana tätä mitokondriotautitutkimusta ensin. Mä oon itse aloittanut 90-luvun alussa tai oikeastaan 80-luvun lopussa, jolloin vasta havaittiin, että tämmöisiä tauteja ylipäänsä on olemassa, ja niissä on geenivirheitä, jotka vaikuttavat näiden tautien syntyyn. Etsittiin geenivirheitä ensin 10 vuotta, sitten sen jälkeen kun alettiin ymmärtää geenitaustoja, niin sen jälkeen alettiin tehdä erilaisia sairausmalleja.
Ja nyt sitten meillä on aika hyviä sairausmalleja, niin nyt me sitten kokeillaan, yritetään ymmärtää, miksi ne taudit syntyy ja miten niihin voisi vaikuttaa. Erittäin kiinnostavaa. Tässä vähän sivuttiinkin sitä, että hoito saattaa olla yllättävän yksinkertainen, vaikka tähän on tosiaan vaadittu vuosia tutkimusta. Ja hoidoksi saattaa riittää jo, tai ainakin ehkäiseväksi hoidoksi, vitamiini. Kerro vähän lisää vitamiinista, B3-vitamiinista mahdollisena apuna. No, me ei ollenkaan osattu ajatella, että tässä voisi olla joku niin kuin vitamiini. Puutostauti oikeastaan, ja tässä nyt puhutaan hyvin niin kuin yksittäisistä näistä monesta sadasta mitokondriotaudista. Ja siinä me tehtiin tosiaan näitä erilaisia tautimalleja, tehtiin geenimuutoksia, ja sitten ihan näillä uusilla tutkimusmenetelmillä etsittiin, että miten aineenvaihdunta siellä on vaihtunut sitten näillä sairailla niin kuin terveisiin verrattuna. Ja sitten mietittiin, että mikä oli niiden muutosten yhdistävä tekijä. Ja silloin me havaittiin, että tietyt B-vitamiinit on ihan todella keskeisessä osassa aineenvaihdunnan säätelijöinä, ja sitten tämä B3 on sellainen, joka oikeastaan niin kuin kertoo soluille, että niillä on nälkä, ja se on, käynnistää sitä kautta mitokondrioiden energiatuotannon, ja sitten kokeiltiin ensin tietyillä tautimalleilla, että mitä se vaikuttaisi, jos me annetaan sinne suuria määriä B3-vitamiinia, ja kävi niin, että siitä oli tosi paljon hyötyä, ja sitten me ollaan nyt siinä vaiheessa, että testataan sitä myös potilailla. Mutta tosiaan me ei lähdetty siitä, että jospa jo tämä vitamiini vaikuttaisi, vaan että se näyttää siltä, että se mitokondriotauti kertoo solulle virheellisesti, että sillä ei ole tätä vitamiinia. Kun me tuodaan sitä sinne runsaasti, niin sitten sillä voi olla merkitystä. Aivan. Eli kyseessä on jonkinlainen viestintäongelma. Juuri näin. Joo.